Puhutaankin laadusta. Mikähän tällä nyt? Mä muuten kahtoin tänään tätä... Tällä mun kännykällä pystyy ottaa 4K-videot. Huomasin vain, kun mä rupesin ehtiä jotain asetuksia tuosta. Katoin vain, että nää oli. Sitten tämä tallennus päälle. Ei se mitään, että tallenna menee. Mistä asti sä oot tallentanut? Vai striimaaks sä suoraan? Hetkonen. Striimaan suoraan. Okei. Osiinko siinä? Voisitko jotakin kivaa jättää vähän pois? Noo. Tää nyt vissiin kaatu tää peli. Mä vähän uskon. Täällähän... Jos mä jätän tänne niin tänne... Nyt! Jos mä jätän tänne safehousiin tavaraan. Niin, pysyykö ne, jos sä jätät repuusaseen sinne? Niin. Tää kusii nyt taas tää. Ei. Nyt. Tää kusee näköjään tämän tota... Niin. Paksaa kutsu. Otapa nyt. Otapa. Mä tein semmosen jutun, että kun on nyt avannut sen reippuun johonkin tähän. Sun äänes on taas niin kauhean pelle. Viis noita adrenaliinishottia tuossa. Viis adrenaliinishottia nyt mä menen. Tästä, nyt se on hyvin se mikki, mutta voitko sä panna mulle kutsu? Oota, oota se. Kauhe, kun tää on iso alo. Mä en juhu kato tota niin... Mä pysyn mennä vaikka maimen. Joo. Mistä mä tallennan tämän? Minkä? Eikö se tallenna automaattisesti? Se on, että unsaved will be lost. Eikö niin, eikö joo, sehän tallentaa kato automaattisesti, kun sä kuljet, niin se... Jos saa vaan sanata vaan. Täällä. Nyt tuossa on reikku. Siellä on nuo. Kyllä. Mä voin siis jättää tähän repun. Joo. Ootapa nyt. Multiplayer. Anybody. Invite only. Spaan ton kännykän laturiin. Mistä sieltä? Nyt kutsun. Joo, ootapas kun mä oon tässä... Mä vaan ton kännykän latuun. No niin. Niinköhän se tuli nyt sitten tuonne. Connecting. Oho. Mitäs nyt tapahtuu? Sä aloitit taas jostakin alusta. En tiedä, mutta aika mielenkiintoisen näköinen tämä. Jaha. Noniin. Taas on pessiä semmoinen tiimi, tulee ihan tähän peliin. Sulta kuuluu vaan ihmennytiin. Eikö. Jännä, että saman tien kun sä liityit tähän peliin, niin se rätinä rupes kuulua. Nyt se loppuu. Joo. Joo, noniin. Tappa hetki, saat palattaa kohta uuden kutsun. Se kuvaako se taas? Ei, nyt se ootappa ne. Alt control delete. Mä pistän sen. Jäikö se nyt pään? Mä pistän tota niin... Streamin pois ja mä pistän uudestaan kohta.